Hullun laulu on hyvän tekeväisyyshanke mielenterveystyön hyväksi. Tavoitteemme on luoda Suomen suurin kuoro ja levyttää yhdessä Hullun laulu. Tässä on Sampo, hankkeen puuhamies Kittilä. Terve! Me olen Sampo Kaulanen ja mulla on vähän pipoa vinossa. Me ootamme Hullun laulun laulua aivan malttamattomana, mutta kun ollaan aivan kaheleita itsekin, niin en mä malttanut ottaa, vaan otin mä varas lähen. Odotellessa lappilaiset ovat muun muassa järjestäytyneet hyppivään jonoon. Mä olen huomannut, että meistä osa on enemmän ja vähemmän hulluja. Me ainakin olen vähän enemmän hullu. Mutta tämän hankkeen tarkoitus on kuitenkin auttaa niitä, joilla hätä on. Tule siekin ja liity siihen meidän Facebookin ryhmään. Tehdään tästä hyvää hommaa. Seuraa Hullun laulun etenemistä Facebookissa. Pian päästään laulamaan.